Eli moi vaan kaikille, se on Andersen-Kakone täällä. Jos en ole muistanut mainita aikaisemmissa videoissa, niin olen menossa Englantiin. Tai itse asiassa tällä hetkellä olen Englannissa. Joo. Niin mä olen Englannissa. Tässä syön just tämmöstä. En muista nimeä jogurttia. Mutta tossa oli taitaa vähän samantyyppinen kuin Tutti Frutti. Tossa voi jotain suklaarakeittoa. Ja mä pahoittelen, ei oo tullut video vähän aikaa. Ja nyt kun mä oon täällä Enkossa, niin mä en tee varmaan Oberin tai Saberin kanssa videota. On täällä viikon. Ja nyt saattaa enintään tulla sitten jotain pelivideoita, mutta ei paljon. Ja nyt on tosiaan lauantai. Kello on Suomessa nytten vissiin jotain 8:30. Mutta täällä Englannissa on vasta 7 vissiin. No kuitenkin. Tää on mun eka päivä ja täällä Englannissa. Ja tänäänkin me ollaan tehty jo kaikkea. Aamu 4 oli herätys. Sitten sitten me mentiin tuolta Helsinkiin lentoasemalle. Ja siinä sitten syötiin aamupala ja sitten me mentiin odottaa, että portit aukeaa. Tonne Manchesterin lento. Ja sitten mentiin sinne. Sitten mentiin bussilla sinne lentokoneen luokkeen, mentiin sinne sisälle. Sitten se lento kesti 2 tuntia.
Ja sitten kun me tultiin tänne, niin heti ekaksi me mentiin bussilla vuokraamaan auto. Ja mä en tiedä, pystyykö mä näyttää tästä sitä. Mut se on toi. Niin. Sitten sen me mentiin, mun äiti ja mun isäpuoli, joka asuu täällä, tai se on niinku Skotlanti, tai puoliksi skotlantilainen ja puoliksi englantilainen periaatteessa. Ja sitten niin ne katteli vähän paikkoja ja mä nukuin autossa sillä välin. Sitten me mentiin syömään sellaiseen kuin, oliko se Blue Anchor, eli sininen ankkuri. Siellä sitten, mä en kyllä kauheasti tykännyt muuta kuin ranskalaisista ja niistä nachosipseistä. Mitä siellä oli, mut nekin kaipas mun mielestä vähän suolaa. Ja syömisen jälkeen me mentiin ostoksille yhteen kauppaan. Sieltä me ostettiin vaan pari juttua. Sitten me mentiin toiseen kauppaan. Niin. Ja sitten me tultiin tänne mökkiin. Ja tänne tuleminen kesti jotain ehkä tunnin. Huomenna me haetaan se mun isäpuolen poika. Ja sitten huomenna mä en muista mitä muuta me tehdään. Mut lähinnä ollaan vaan täällä mökissä. Ja ylihuomenna mä kiipeen vuorelle, mistä mä saatan ottaa videon niistä maisemista, mutten muuta. Ja niin, siis me mennään johonkin Vesiliukumäki puistoon, sen nimi on Sandcastle, eli hiekkalinna. Mun äiti yski. Sitten me mennään sellaiseen kuin Camera Obscura ja sellaiseen kuin Go Ape. Camera Obscura on semmonen, siellä on kaikki semmosia jänniä juttuja. Siis, en mä osaa selittää kuitenkin. Ja sitten Go Ape on sellainen niinku, siellä niinku seikkaillaan puissa. Ja Go Apehän tarkoittaa menee apina. Tai sillä. Mutta nyt mä kerroin vähän tästä meidän Englannin reissusta, mikä vielä tässä odottaa. Ja hyvä me jatkaa jogurtin syöntiä, mutta se olisi moi.